Esperci. Odotan hetki. Mitä? Kiviä paljon tässä. Raahan siellä Viikinki aarre. Aha, löytyy. Viikinki laivan naula. Wow. Pistää tähän mä päällä. Onko sulla kamera päällä? Oh, mikä? Ei ollut iPhone. Just olet valmis. Mä katoin. Hetkonen. Onks tää niinku... Se on tosi painava. Oh, ja... Mikä se on? Ihan tota... Tää on niinku tämmönen tiivis kalikka joku. Mm. Pehmeä pohja, niin siinä tuntee silleen tosi hyvin. Ja se nappaa kiinni johonkin. Oh, iron ore. Magneettisia kivejä. Kotka on laskeutunut. Kalastaa sitä. Wow. Mitä naulia? Oh, viking, eikö ei oo. Batteri. Ja nauloja. Ja jotain metalli skarpi. Presto test. Jaks se sitten se. Kokeillaan vähän tästä. Katsotaan kuinka kaukaa se. Joo, vähän hauska. Mennä katsellaan netistä, niin se usein tipahtuu tossa pinnalla justiinsa. Niin, siinä edessä nousee herkäs, mutta sitten se tulee niin. Hieman. Niin sit... Kyllä se tästä, jos se nyt jotain mielenkiintoista näyttää, niin se olisi raahattu tonne rannalle ehkä sitten. Ja sieltä käsin tuotettu ylös. Viestis nyt ripitti naruta ja tolisessa. Siinä on mitään. On tässä jotain. Mikä? Mikä? Vittu, tää on kyllä painava. Oi, ei tippu. Mikähän se oli? Joku ihme. Oho, mitäs tää tälle? Tällainen. Ihmeellistä. Se kunnatu. Onko se jotain? Pikku rautalanka. Rautalanka. Sitten tämä on fillarin tota ketjun palanen ja sitten pieni hyvin terävä naula. Esperci.